Ai moi. Tuli vaan kertoa, että pysy musta kaukana. Luitsä se mun sähköposti? Joo, ja se oli ällöttävä. Mä haluun katsella tosta valehtelevaa perua. Luuletsä oikeesti, että mä voisin enää ikinä luottaa sun? Homa esittäminen oli vammani idea. Haluaisin vaan päästä lähelle sua. Ja lähelle tosiaan pääsitkin. Innoittaa aatella, että treenes vaihdoin vaatteetkin sun nähden. No, en mä pakottanut suakaan riisuutua mun edessä. Mut et paljon estellykkää. No, en. Mä en enää taas siis sunkaan. Eikä muutenkaan halua nähdä sua enää ikinä. Jos sä vielä yrität jotain, mä kerron Jannelle. Se vetää sua turpaa.